Tervehdys! Täällä on teitä ja meitä, jotka yhdessä olemme julistaneet, että syksy on tullut myöhässä ja se on ollut ihanan lämmin. Voisimmeko sopia, että ei enää? Se on ihan ajallaan. Antaa tulla vaan. Helsinkiläiset järkyttyivät tässä viikolla, kun syysmyrsky keskeytti silakkamarkkinat muutamaksi tunniksi. Keskeytys on kuitenkin historiallisessa mielessä varsin vaatimatonta luokkaa, kun ottaa huomioon, että Turun rauha vuonna 1743 siirsi Venäjän rajan Pyhtään Markkinamäelle ja pakotti Ruotsin kuninkaan Fredrik I siirtämään silakkamarkkinat Pyhtäältä Helsinkiin. Kuten Kymijoen rannalla jo aivan oikeutetusti kysellään, eikö 281 vuoden keskeytys ja evakkomatka olisi jo riittävästi? Syksyn tulon huomaa siitäkin, että eduskunta on päässyt täyteen vauhtiin ja oppositio yrittää kaataa hallituksen, kuten sen rooliin ja jopa suorastaan velvollisuuksiin tietysti kuuluukin, mutta se jaksaa tässä pikkusen aina kummastuttaa, että mistä tulee aina uusi sukupolvi, joka hämmästelee sitä, että hallitus ei kaadukaan epäluottamuslauseella tai välikysymyksellä. Se ei kaatunut Ville Tavion epäluottamukseen, eikä se kyllä tule kaatumaan myöskään oppositiopuolueiden perjantaina jättämään välikysymykseen palkkatasa-arvosta. Jos hallitukset tässä maassa kaatuvat, niin ne kaatuvat kyllä ihan omia aikojaan. Ruotsin Nobelkomitea hukkasi torstaina suorastaan historiallisen pelipaikan, nimittäin sillä olisi ollut elämänsä tilaisuus korjata kaikki August Ahlqvistin vääryydet ja myöntää postuumisti Nobelin kirjallisuuspalkinto päivän sankarille Alexis Stenvallille, eli Alexis Kivelle, mutta mönkään meni, tarvitsi sittenkin köniinne te verkkasen juutit, menkäät nyt koreasti kotia. Suomen jalkapallomaajoukkueen kannattaminen on tehty varsin haasteelliseksi, kuten nykyinen muotisana sanoo, eikä se Irlanti-tappion jälkeen tästä kyllä yhtään helpommaksi muutu, mutta noin ensikertalaisille voi luoda turvallista tilaa, jos olette sunnuntaina Olympiastadionille menossa, nimittäin tällainen ottelukaulaliina auttaa ainakin pois lähtiessä teeskentelemään, että omat värit voittivat. Kävi. Kuinka kävi?